Tässä on omenapuun tarina sellainen, että alkuun tässä oli omenapuu. Tuotti kyllä satoa, mutta ei ollut oikein sitten niin kuin meidän syötäviä omenia tai käyttöä meillä sille. Ja sitten loppujen lopuksi se rupesi vähän huonosti voimaan muutenkin, niin päätin siinä sitten, että tehdään siitä sinne luonnonmukainen köynnöstuki sitten. Ja siihen on nyt istutettu sitten juurelle villiviiniä ja muutama klemaattiset ei nyt sitten vielä kuki, mutta villiviini on siihen sitten saanut luonnonmukaisen tuen ja vähän persoonallisemman. Siellä on meidän pihatiirailija, joka pitää sitten vähän silmällä tätä, ketä puutarhassa liikkuu sitten ja pitää huolen siitä, että on pieni työjohtaja siinä meillä sitten. Digillä. Digityy. Ei mikään näköislehti. Thank you.